Olisiko Emma? Joo. Ei tota vanhaa Emmaa. Kunnon Emmaa. Mm-hmm. Ei sitä epäkunnon Emmaa. Onks Euka? No pistää muutama Eukalle, jos näyttää nihkeellä, niin sit vähän vauvautetaan sitä panosta. Olisiko tuplaus? Otetaan tuosta keskeltä. No paina. Kumpi? Älä usko muuhun ikinä näissä. No ei. Siellä on nyt. Kato, ei. Ei muhun kannata uskoa näissä. Mä ajattelin, nyt jos olisi ollut. Joo, ei näihin kannata. Mä en olisi enää meikannut yhtään mitään tänään. Enkä moneen viikkoon muutenkaan. Kohan toi on tuplata? Otaks nyt tää? No. Kannatti. Tui, voisi Friita tullut tuolta. Siis kysymys. Olis se säännöt? Hyvä. Paljon hyöty tästä tuplasta. No ei. Tule noita. Tipu vois. Kato, Tipu on täällä passissa. Porukset jätä. Kyllä. Kato, nyt sieltä tulee Tipu. Tän on pakko lähteä tästä liikkeelle. Pitäisikö nostaa? Niin, sehän oli sitä panosta nostettu sen. Kyllä muuten hyvin imee. Nyt kiusaa tätä koulusta. Kiusaamiseksi jäi. Se on kaksikertallinen siitä. Niinpä. Anna nyt. Ei voi. Olisiko vitosen kohdalla laskee sitä panosta? Joo. Vähän pakkokin. Näinkö poika? Vähän se. Hyvä määrä. Mitenköhän ne on äänittänyt noita, onks joku kutitellut sitten jotain Emmaa siellä? Ne Emman kutittelut tiedetään. Kiitos tästä mielikuvasta suhteena tohon nauhoon. Katos. No niin, ja nyt sit bonukset on vapaapeleillä, niin hyvältä näyttää, ja Tipuhan tulee siihen ensimmäiseen. Se ei siinä auta paljon. Nyt näyttää hyvältä. Paljon se olisi... Kato, tossa. Se olisi antanut, olisi 80, jos olisi se yksi timangi tullut siihen vielä. Kai me nyt tuplataan nää, eikös vaan? Joo. Ihan hyvä. Joo. Nää 50. No, kai me nyt nää pelataan pois tietysti. Vapaa-pelejä on saanut tulla lisää tosta. Hyvä. 11. Siellä on nyt... 64 euroa. Joo, ihan hyvä suunta. Vähän toiseenkin suuntaan välillä. Nyt se bonus siihen päälle. Pahus. Toi reppu näyttää niin... Silleen niinku liian samalta kuin toi bonus symboli. Jotain vielä vähän päälle siihen. Aika mainio. Älä vielä paina mitään. Tämä on muutama kuva siitä. Joko nyt sä painaa pois? Joo, joo. Jos sä tänne tuplailat nyt vähemmälle. 76 saldo. Pelataanko me 70? Joo, viimellä. Se voisi olla ihan mainio.
Älä lähde tipu pois. Nyt vois kokeilla uskaltaa tuplata tappi. Jos rupee saa, niin... Ei jos muokakaan. Bonus voisi tulla tähän päälle vielä, niin sitten kyllä lämmittäisi mieltä. Koitetaan metsästä bonusta vielä. Eikä loistu. Niinpä. Se himppa. Joo. Tässä auta muuta kuin ottaa vissiin voitu talteen. Joo, eikö mennä nyt tätä kerrankin. Nautitaan tossa. Ne. Joo. Mutta vanhan emman pelaus kannatti. Joo. Pelataanko 70 uutta emmaa? No niin, houkuttaa se. Niin just. Kahden patiolla. No joo. Nyt mua haukutaan. Tai siis sua haukutaan, että tossa sun alla, kun mä sanoin, että ei käy. Ei, mä luulen, että mä kyllä haluan. Nyt on ollut niin monta kiekkaa mennyt huonostikin niin välillä. Niin, otetaan talteen. Joo. Eli painetaan tosta. Pannaanko yhdessä? Possuun kilahti. Eikä kilahtanut edes. No eikä sitten opi. Joo, siinä pitäisi olla semmoinen kilikili kachin. Niin. Joo. Siis semmoinen niin kuin tuossa huutokauppakeisarissa on se semmoinen kachin ääni, kun tulee ne numerot siihen ruutuun, mutta jes, kiitos Emma. Kiitoksia.